No niin, kesken ruokailun tuli tämmönen impulssi ja tästä impulssista päätin pitää kiinni. Ja koska mietin tätä jo eilen aamulla jookatessa, että tämä vuosi voisi olla semmoinen vuosi, kun riittäisi semmoinen vika-ajattelu, että jokin on vaikka jonkun vika tai minussa on vikaa tai jotain muuta, että on ton vika, jos musta tuntuu täältä, tai on tämän tilanteen vika, että musta tuntuu täältä, tai että semmoinen vika-ajattelu voisi pikkuhiljaa poistua ja sen sijaan voisi tulla vastuu. Vastuuntunto itsestään ja muista ja omista tunteista ja siitä, että päätöksestä seuraa aina tiettyjä tunteita ja niin kun tekee jonkun päätöksen, oli se sitten mikä tahansa, aloitan liikunnan tai ihan vaikka, että soitan ystävälle ja mitä tahansa, niin elämä on harvoin todella neutraalista ja tasasta. Jokaisesta päätöksestä tulee aina tiettyjä seurauksia, niin jollain tavalla vastuu niistä omista päätöksistä ja niiden mukana tulleista tunteista, että minä päätin näin ja käsittelen nämä tunteet. Ja tällä tavoin me myös autetaan lapsia ja nuoria, kun me näytetään esimerkkiä tunteiden käsittelystä ja siitä, että minkälaisia päätöksiä me voidaan tehdä terveesti ja että mitä niistä ehkä seuraa. Että jos olisin vaikka tänään päättänyt jättää joogan välistä, niin sen päätöksen seurauksena päivä olisi ollut tietynlainen. Mä tiedän jo, että se on aika kaoottinen ja on jotenkin todella juurtumaton olo. Mutta tein kyllä tänä aamulla joogan, päätin tehdä joogan ja päätin olla oman hyvinvointini puolella, jollain olo on ihan erilainen. Mutta joo, jollain tavalla tänä vuonna voitaisiin seistä itsemme puolella ja ottaa vastuuta kokonaisvaltaisesti omasta hyvinvoinnista ja sen mukana tuomista tunteista, hyvässä ja pahassa. Ja tunteet loppujen lopuksi vie aina hyvää kohti hyvää mun kokemuksen mukaan. Vaikka ne siinä hetkessä voisi tuntua kuinka pahoilta, niin tarkoitus on loppujen lopuksi hyvä.